Tervetuloa riipimään piimää Bäkkärille Blind Channelin kanssa. Jätkät, mä kuulin, että teidän jenkkirundilla teillä ei ollut Raiderissa ollenkaan alkoholia, joten mä tilasin pöydän täyteen maitotuotteita. Eikö ole hyvä juttu? Todella hyvä. Aivan loistava. Hyvä. Tämä on loistava Suomen suolistosairaamalle bändille. Nähdään pois Altamaani. Huomenna. Let's go. Joo. Mutta homma toimii siis niin, että mä esitän taas kysymyksiä tai väittämiä. Ja se, ketä se teidän mielestä teidän bändistä parhaiten kuvaa, niin kirjoitatte sen nimen siihen tauluun, mikä teillä on kädessä. Testataan ensin, että noi tussit toimii. Eli kirjoittakaa oma nimi siihen tauluun niin isolla kuin maan saatte. Ja tosissaan, se kenen nime on eniten täällä, niin saa nauttia tästä sitten aina yhden lasillisen piimää. Jos on kaksi samaa nimeä esimerkiksi tarpeeksi monta kertaa, niin molemmat juo. Ja sitten näytetään tänne kaikki. Just näin, joo. Kaikki on kirjoittanut oman nimensä, niin otetaan siitä, juokaa kaikki sitten yhdet tuopit siitä heti kärkeen. Mut tussit toimii, se on pääasia. Tämä on mun lapsuuden trauma, mä en pysty tähän. Onko se sun lapsuuden trauma? Tämä on mun lapsuuden trauma. Tiedätkö, että nyt tästä tulee sun aikuisuuden trauma? Oh, okei. Okay. Et sä voi olla noin nopea. Jätkät, te ootte rokkareita. Mitä siellä on ainoastaan Tommi vetänyt jo? Okei, mut pistäkää siihen. Tää oli tämmöstä harjoittelua, niin lähdetään oikeesti vähän kattoon. Ensimmäinen kysymys. Tää on nyt for real. Okei. Kenellä nousee todennäköisimmin kusi päähän? Tuleeko tästä nyt pahakin trauma vai? Tuntuuko susta siltä? Kirjoita nyt joku siihen, niin ehkä. Ehkä joku ei kirjoita. No niin, onks kaikki valmiit? Käännetään. Joel. Ja niin. Anna mennä. Ei mitään, ota siitä ja. Ei muuta kuin pohjanmakkautta. Mennään vaan. Just näin. Muista, että se ei ole laktoosi. Enkore. Yes. Oi. Näin. Mä otan tän jo tähän. Heikko. Ei toista, please. Ei, mä yritän täältä. Hei. Niin. Kuka hajottaa todennäköisimmin hotellihuoneen? Okei. Okay. Tääkin on muuten käynyt. On käynyt? Oh. Aha. Se on käynyt ja onko kirjoitettu ei muuta kuin... Kyllä. ...ympäri Olli. Oh yeah. Tommi. Okei. Okay. Come on. Mä haluun tässä vaiheessa kysyä, että Joonas. Minkä takia sä luulet, että about kaikki vastas Tommi? En mä tiedä, mutta mulla, sanotaanko näin, että mulla oli kämpillä sohva. Ehjä sohva. Se ei ollut hotellihuone, se oli ei sohva. Niin. Ja tiedän, että yhden hotellijohtaja saattaa sanoa, että mulla oli kämpissä sohva. Nimenomaan. Okei. Okay. Hei, ei mitään muuta kuin... Tsemppi oikeastaan. Anna mennä vaan. Siitä vaan. Just näin. Hyvä. Se on vetänyt ennen. Ai. Älä siihen takia. Se on ammattilainen. Se on kallis. Onko se jätkä reenannut? Kuimmat hotellihuoneet sä oot oikeesti? Ootko sä rikkonut hotellihuoneet? Mä kyllä muistan, että mä olisin yhtään rikkonut. Oikee vastaus. Meni sun roska silmää. Mä en muista. Okei. Okay. Pyhin ovi. Kiitos. Selvä homma. Mulla tykkää tosta piimestä toi äijä. Hei. Mä en oo ikinä tykännyt piimestä. Pyhiks sä mut tyynyys? Tää on oikein jee. No siis sä huomaas niinkö. Niin. Ei tätä okay. Yhtään edes. Hei. Kenellä on parhaat vitsit? Onko se helppo vai vaikea? Onko valmista? Oota. Oota, kuinka monta nimeä sä kirjoitat? No niin. Ja käännetään. Aleksi. Aleksi, ennen kuin juot. Kyllä. Sulla parhaat vitsit. Kerro joku hyvä. Odottakaa hetki. Oh no. Kerro joku hyvä. No on nämä semmoista daddy. Valomerkki pelasti. Kato. Tiedätkö mitä? No. Otetaan kaikki tästä piimät. Tämä valomerkki tuli. Onneksi on pöytä vielä täynnä, niin me jäädään tänne vetää. Hei, kiitos Blind Channelille tulitte. Ja ota ihmeessä he vielä. Yes.